Uutisista. Euroopan ykkösteema on ollut ja pysyy tämä hullu lehmä. EU syytää karvan kasvattajia. Vuoden ykkösteema on ollut ilman muuta hullu lehmä. Täällä Indonesiassa vieraat otetaan yleensä vastaan lämmöllä ja ystävällisesti. Okei, once more. Täällä Indonesiassa vastaanotto on yleensä hyvin vieraanvarainen ja vieraisiin suhtaudutaan. Ken vois liekin sammuttaa? Halo. Uutistunti siirtyy myös uuteen tekstitysjärjestelmään. Se on nopeampi ja helppo lukuisempi. Entä sitten? Oh no, doesn't work. Uudet tekstit ovat myös aiempaa selkeämmät ja helppolukuisempi. Ai jalla, kyllä se hovimestari siellä vielä sun soiton jälkeen sanoi, että täällä on Väyrynen. Joo, mutta hei, älkää lyhentäkö tätä ihan oikeasti. Ja tähän me varmaan voimmekin päättää historialliseen kädenpudistukseen. Ja sitä ennen kuin päätämme lähetyksen, kuitenkin sää. Sää on tosiaan edelleen vuoden aikaan nähden tuntä vielä verran huonoa artikulaatiota. Vetien katsotaan.